Kukas meillä tässä on? Markus, mutta Mokaaks on sanottu myös, että aika moni sanoo lempinimeltä Mokka. Niin Mokka et siis Muka. Kuvaile itseäsi kolmella sanalla. Minkä tyyppinen ihminen Mokka on? Persoonallinen, positiivinen ja erilainen. Millä tavalla persoonallinen ja millä tavalla erilainen? Mihin verraten? No ehkä mitä on niinku normaali, että on aika semmoinen, että en paljon mieti yleensä, että lähden kyllä kaikkeen mukaan, että yllytyshullu. Ja sitten on löytyy myös semmoisia erilaisia puolia, niin ystävät on sanonut, että monia puolia löytyy. Ehkä sillä tavalla. Mitä sä meinaat tuoda BB-taloon henkilönä, eli siihen ryhmään, joka sinne tulee? Minkälainen rooli sulla tulee siellä olemaan ja miten sä tulet suhtautumaan muihin ihmisiin? Joo, eli sosiaalinen on aina ollut, kun on muuttanut ja asunut monessa paikassa, niin on aina pärjännyt sille niin kuin ihmisten kanssa, että varmasti sitä. Ja sitten varmasti just sitä persoonallisuutta, että on välillä varmaan jopa sen viihdyttäjä, että ainakin kaveriporukassa on siinä roolissa. Tulee vähän kaikenlaista tempauksia aina, että kun just ei aina mieti enkä hirveästi stressaa asioista, että vähän huoletonkin on sillä tavalla, että iloista meninkiä ja positiivista. Että kyllä ainakin näin olettaisiin, että erottaisiin omalla tavallaan joukosta. Mikä on sun tämmöinen mielenpainovin tempaus, minkä oot tehnyt täällä ulkomaailmassa? No niitä on kyllä jo jonkun verran noissa kiekkopiirissä pokenkaan aina vähän tyhmyys tiivistyy, mutta on siellä vähän esimerkiksi epävirallinen tuo kiveksille luunappiennätys on meille jätkien kanssa tehty se, että siinä on viralliset luunappianteet ja virallinen laski, että on se. Ei vaan meidätkään, että ei ihan joka poika kuitenkaan sitä yrittänyt. En tiedä, jos siellä löytyy joku uskalias antaja, niin voi sitä kokeilla. Että kyllä mä mielellään lähtisin vähän repäisemään. Niin, mitenkä sä luulet, että kestää, kunnes sä unohdat, että siellä on kamerat, eli kunnes oikein pääsee repäisemään ja olemaan oma itsensä? Ja mä luulen, että just tuota, että aika äkkiä mulla ainakin unohtuu. Että alussa tietysti varmaan vähän ustila ja tämmöinen, mutta just aika hetkessä, eli että varmasti kyllä unohtuu. Ei niin jää miettimään niitä. Miten vakavasti sä otat tämän kisan? Oot sä tullut tänne voittaaksesi vai meetkö sä, niin kuin ihmiset usein sanoo, oppimaan jotain itsestään? No ehdottomasti voiton tahto on kyllä aina ollut just tuo, mitä on urheillutkin nuoruudessa ja nytkin vielä, niin ehdottomasti voittamaan lähden. Mutta pilke silmäkulmassa, että voittoa lähden hakemaan, mutta niin kuin tuo kokemus on se tärkeä. Että varmasti on semmoinen muistaa koko elämässä tuommoisen kokemuksen. Sillä, mutta voiton tahto on ehdottomasti voittamaan. Niin, julkisuutta tämä tulee myöskin sitten tuomaan mukanaan. Miten sä siihen suhtaudut? No se on ihan, ei ole se tärkeä, että sitä en pelkästään hakemaan, mutta on se ihan mukava lisä, että ei se haittaa niin kuin millä tavalla. Että vaikka varmasti voi tulla niitä negatiivisia, mutta me on just semmoinen, että me en paljon niitä ota toisesta korosta siellä ja toisesta ulos. Että ei niin kuin ole se ei ole ongelma, että se on vain positiivinen lisä siinä. Sitten ihan loppuun vielä. Kummat saa enemmän naisia, lätkäjätkät vai BB-jätkät? Kyllä mä uskon, että lätkäjätkät saa, mutta yhdistettynä, niin jos se toimisi, niin me saisi sitten eniten. Kuulostaa hyvältä strategialta. Kiitos oikein paljon. Kiitos teille.